Tervetuloa ensimmäisen Johicast-jakson pariin. Ensimmäisen jakson vieraana meillä on Janne, ja Janne tavoittelee Suomen ensimmäisen Suomen vahvimman työttömän titteliä. Nykyään on titteli kaikille ja Janne on päättänyt tavoitella tätä maailman vahvin, tai jos ei maailman vahvin, niin Suomen vahvin työtön titteliä. Tervetuloa, Janne. Hei, kiitti vittu, että saa tulla. Hei, joo vittu. Joo vittu, kiitti, thanks. No niin, Janne on saanut esitellä itsensä ja mennään ennen ensimmäistä kysymystä, niin mennään ensimmäiselle mainoskatkolle. EMP, hevosetkin tykkäävät. Tervetuloa takaisin mainoskatkolta ja no niin, Janne, mennään ensimmäiseen kysymykseen, niin mikä on Suomen vahvin työtön? Mikä on vittu Suomen vahvin työtön? No vittu, mä oon Suomen vahvin työtön, vittu. Mä en jaksa yrittää. Eiku joo. Mä en jaksa olla vittu niinku. Mä en jaksa nousta sängystä ylös 5 kertaa päivässä. Ravaan tätä väliä vittu niinku ton niinku vittu tietokonepöydän vittu välissä ja vittu välillä käy paskalla. Vittu joo. No niin, se oli erittäin tyhjentävästi sanottu ja tässä vaiheessa voitaisiin mennä takaisin mainoskatkolle ja jonka jälkeen pääsemme toisen kysymyksen pariin. Produktio on niin suuri produktio, että tyyppään linkit tuosta alhaalta. Ja tervetuloa takaisin mainoskatkolta. Mennään välittömästi toisen kysymyksen pariin. Mikä sai, Janne, sinua ajamaan tätä Suomen vahvin työtön titteliä? Että mikä sai niinku ajamaan? Mikä sai mua ajamaan tätä titteliä vittuna? Mä kelasin, että mä oon vittu paras tässä vittu. Mä vittu ei mun tarvitse tehdä mitään vittu. Niinku massia tulee, vittu massia menee, mutta vittu pottipäivä on kohta. Sit haetaan vähän bisoa. Tänään on massipäivä, vähän parempaa bisoa. Ei tässä mitään. Sitten kun rahat loppuu, niin sit rahat loppuu. Otetaan lainaa vittu. Ja sit mä ajattelin, että vittu mä oon Suomen paras tässä. Hei. Kiitos, Janne. Ja tässä vaiheessa YouTube varmaan lisätään automaattisesti mainoksia, joten katsotaan hieman mainoksia. Se ei jumalauta auta. Nyt se paita päälle. Pistä se päälle. Siinä vaiheessa kun pistit nimeä siihen paperiin, niin siinä vaiheessa allekirjoitit sen oman kuolinsopimuksen. Nyt se saatanan paita päälle. Äläkä nyt sairasta miestä lyö. Herra Jumala, pistetään. Herra Jumala. Nää on kamaa. No niin. Ja tervetuloa takaisin kanavalle. Mennään kolmannen kysymyksen pariin. Janne, oletko valmis? Näin niin kuin valmistautuessaan mihin tahansa tämmöiseen MM- tai SM-kisaan, niin valmistautuminen on tärkeää. Niin mitkä on ne eväät, millä sä niin kuin, valmistautunut tai valmistaudut tuleviin koetoksiin ja lopulta selviydyt voittajana tässä tittelissä? Kuinka valmistuu? Mä oon valmistunut tähän mun koko ikään.
vittu mä oon nostanut sitä sängystä ainakin vittu 5 kertaa päivässä. Ainakin 5 kertaa päivässä. Pitää ottaa paljon niinku päiväunia ja pitää tehdä paljon duunia se eteen. Kerran kuussa mä täytän laput. Se on vitun raskasta. Vittu niinku täytellä näitä lappuja. Hei. Niinku Kelalle, soskuu. Vittu. Hakee näitä velkoja vittu sieltä täältä vittu. Joo. Niinku. Tää on rankkaa duunia. Ja sit mä ajattelin, että mä oon niin hyvä siinä, että mä ajattelin pyrkiä mestariksi. Ja mestarihan mä oon. I see. No niin. Ei siinä mitään. Tässä vaiheessa ei mennä mainoskatkolle, ellei YouTube niin halua, vaan mennään suoraan seuraavan kysymykseen yllättäen. Niin, mitenkäs sitten kun kaikki tämmöinen valmistautuminen vaatii jos jonkinnäköistä niin ruokavaliomuutoksia, minkälaisia, niin kun, paljonko kuluu kaloreita päivässä, paljonko syöt kaloreita päivässä ja niin voimaharjoittelussa yleensäkin, niin mitenkä se niin työttömänä toimii tämä homma? Ruokavalio. Se on hyvin pitkälti nestemäinen. Mutta kato, tässä on aika monta niin näitä supermarketteja, niin 100 metrin säteellä. Tai en mä tonne rahvaan niin sekaan vittu, en mä jaksa edes lähteä. Kato, kun nykyään Voltti tuo, Kela maksaa, meitsi hoitaa. Niin ei mun tarvitse oikeastaan lähteä himaasta yhtään mihinkään. Mä vaan vittu valmistanut tähän mestaruuskisoihin ja näin päin pois. Että ruokavalio, jos ei nestemäinen, niin hyvin pitkälti semmoista niinku pikaruokaa, pizzaa, kebabia, hesee, niinku kaikkea tämmöstä niinku kuitupitoista safkaa vittu. Mitä vittu? Mä en mitään kasviksia syö vittu, hei. Kaloreita saattaa kulua semmonen 4-5 tuhatta päivään. Kulutus. Kyllä se tällä stressitasolla, niin se voi olla jossain 8 tonnissa, että se on koko ajan niinku alle. Eli ei pääse niinku hirveästi lihoon. Koska stressitaso on niinku niin jäätävä koko ajan vittu niinku. Sä et vaan niinku. Kyllä sä snaijaat. Sun pitää vittu syyä, että sä jaksat. Niinku vetää keittoja tälleen niinku. Kerran kuussa sit saattaa olla semmonen, että saat lähteä kämpästä ulos. Niin. Silloin saattaa vähän kalorit mennä sinne 8 tonnin puolelle pelkästään nestemäisellä, mutta sen se mestaruus vaatii. Sen se vaatii, että ei kukaan niinku se syntyessään ja sä kehityt koko ajan niinku tässä tehdessä niinku oikeastaan, että näin se vaan menee. Ja sehän kuulostaa terveelle ja hyvälle. Oikein hienoa. Mutta tässä vaiheessa on oikeasti pakko mennä mainoskatkolle, jonka jälkeen mennään YouTuben mainoskatkolle. Ja sitten mennään seuraavaan kysymykseen. Sinun on ehkä tyyppaisin linkit tuosta alhaalta, koska produktio. Ja tervetuloa takaisin taas mainoskatkolta. Niin mennään suoraan seuraavaan kysymykseen. Minkälainen kokemus pitää olla ja kuinka pitkään pitää harrastaa tätä lajia, että pystyt edes tavoittelemaan tämmöistä titteliä SM-tasolla? Niin M-tasollahan se ei merkitse mitään, mutta kuulemani mukaan SM-tasolla tää on helppo. Ei kun siis M-tasolla helppo. Vai kuinka se on?
Valistaminen kokemus. No, mähän nyt kovin pitkään en ole taas työttömänä ollut, että viimeksi taisin olla töissä eilen. Mut tänään ei enää ollut. Niin se tapahtuu näin. Niinku että hetkessä se tapahtuu, mutta on ollut näitä jaksoja kyllä, että joskus viikonloppukin saattaa olla se laukaiseva tekijä siihen, että sä alat niinku tavoittelemaan sitä mestaruutta ja näin päin pois. Että se on vähän semmonen on-off juttu, hei. Että no nyt on päivä ollut työttömänä ja hyvää vauhtia menossa taas tähän niin mestaruuteen matkalla ja kukaan ei ikinä tiedä mitä huominen toi tulossa. No näinhän se oli. Olisihan se pitänyt arvata. Tässä vaiheessa voitaisiin ehkä mennä mainoskatkolle, mutta emme mene, ellei YouTube sitä halua. Niin mennään suoraan seuraavaan kysymykseen. Eli minkälainen on tämä urasuunnitelma sitten, jos ja kun tulet voittamaan tämän tittelin, niin 5 vuoden niin kun, jälkeen, niin missä näet itsesi, minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sulla on ja kuinka saavutat nämä tavoitteet 5 vuoden jälkeen. En mä pysty ajattelemaan 5 vuoden päähän. Hei vittu, kuka vittu pystyy ajattelemaan 5 vuoden päähän? Jos sä palkkaat mut työttömäksi. Niin kuin siis Kelahan on mun työnantaja. Ja no, se on vähän semmonen on-off suhde. Mut kyllä meillä on ollut hetkemme niin ja näin. 5 vuoden päästä tää on niin rankka laji, että tää saattaa viedä jopa hengen. Mutta elämä on valintakysymyksiä ja toivottavasti 5 vuoden sisään olen se mestari tässä lajissa ja näin, että ikinä ei kannata lähteä niinku häviämään, että aina lähdetään voittamaan. Ja siihen mä lähden nytkin. No, ei kai siinä. Mieleni on tyhjä. Olen saanut vastaukset kaikkiin elämääni askarruttaviin kysymyksiin ja olen kaikin puolin täytetty ja mielitetty, joten mainoskatkolle. Produktio on niin suuri produktio, että tyyppään linkit tuosta alhaalta. Ja tervetuloa takaisin mainoskatkolta. Oli erittäin mielenkiintoinen vieras tällä kertaa meillä täällä. Toivottavasti ensi kerralla vieläkin mielenkiintoisempaa, mutta tilaappa kanava, niin ehkä saatat itse olla Johikästin seuraava vieras ja katsotaan mitä tuleva tuo. Mutta ennen outroa tiedätte mitä tapahtuu. Kyllä vain. Mennään mainoskatkolle ja sitten vasta outro. No niin, kiitos ja hei hei. Joo, kiitoksia haastattelusta. Että erittäin hienoa oli olla täällä ja mainoskatko.